Finskissä kanssa töissä ja on tänään tämmöisen chat-ikkunan roolissa. Eli Silja lukee teidän kommentteja sitten ääneen, kun semmoisia tulee. Joo, ja siis tässä on Katri Saarikkivi. Katri on meidän Finski-hankkeen vuorovaikutusvastaava ja esimerkiksi tämän loistavan idean äiti. Niin, loistavasta ei vielä kannata sanoa mitään. Katsotaan, miten meidän tänään käy. Ja tässä on siis Johanna Kaakinen, joka on koko Finski-hankkeen äiti ja koko asian alullepanija ja nykyinen konsortiojohtaja. Joo. Mutta aikaisemmassa striimissä kerettiin vähän puhumaan tiedepääomasta. Mun mielestä siitä olisi kiva jutella pikkusen, koska se on monelle varmaan uusi käsite. Tai ainakin mulle se oli ihan uusi käsite ennen kuin tämä hanke alkoi. Joo, siinä en tiedä mitä ihmisellä tulee yleensä mieleen sanasta tiedepääoma, mutta tässähän se ajatus tulee täältä sosiologisesta perinteistä ja buddhalaisesta sosiaalisen pääoman käsitteestä. Ja sitä on sitten vaan laajennettu koskemaan tiedettä, että kuinka paljon ihmiset tuntee tieteen parissa työskenteleviä henkilöitä tai miten paljon he osallistuu tieteeseen liittyviin aktiviteetteihin ja kuinka paljon he tavallaan kokee sen tieteen itselleen läheiseksi. Ja sitten ajatellaan, että nämä muodostaa semmoista resurssia, jotka sitten vaikuttaa siihen, että minkälaisia elämänpolkuja tai elämänkulkuja ihmisillä tulee ja miten ne toimii niin elämässä. Ja varmaan ajatus on se, että jos on enemmän tiedepääomaa, niin sitten elämä menee jotenkin paremmin. Niin, no toi on vähän hankala sanoa, että paremmin. Kyllä tässä varmaan vähän semmoinen arvolataus on ollut takana. Tuossa tämä tiedepääomaahan on tutkittu Briteissä paljon ja siellä se on lähtenyt nimenomaan luonnontieteiden alalta ja siitä ongelmasta, mikä on huomattu, että tietyille aloille, nimenomaan luonnontieteisiin, insinööritieteisiin, teknologiaan, matematiikkaan liittyville aloille hakeutuu tietyn tyyppisiä ihmisiä. Että siellä on esimerkiksi selkeä sukupuolibias tai tämmöinen vinooma, että miehet hakeutuu enemmän niille aloille ja ne päätyy enemmän töihin niille aloille. Ja sillä sitten tietenkin on kaikenlaisia seuraamuksia, koska sitten kun alkaa, jos alkaa näyttää siltä, että jotain rakenteellisia tekijöitä, jotka ohjaa sitä, että kenellä on mahdollisuuksia toimia elämässä tietyllä tavalla, niin siitähän sitten voi tulla kaikennäköistä ongelmaa. Niin sieltähän tämä sitten tulee tämä ajatus siitä, että on tärkeää tutkia tätä tiedepääomaa, että ymmärretään paremmin näitä seikkoja, jotka ohjaa ihmisten koulutusvalintoja ja sitä kautta sitten niitä uravalintoja myös. Mun mielestä kyllä yhteiskunnan kannattaa olla äärimmäisen ahne siinä mielessä, että jos poistaisi kaikki mahdolliset esteet siltä, että ihmiset pääsee käyttämään aivojaan ja tekemään semmoisia asioita, joissa ne on hyviä. Niin, mutta siis siksi me tätä tehdään tätä tutkimusta, että mehän ei oikeastaan tiedetä, että onko sillä sitten loppujen lopuksi, nyt niin kuin Briteissä tiedetään, että sillä näyttää tällä tiedepääomalla. No ensinnäkin, jos puhutaan, että miten sitä tiedepääomaa mitataan, että miten se on operationalisoitu tai sillä, että miten me tiedetään, että onko sulla vaikka paljon tiedepääomaa vai ei, niin on ajateltu, kun me kysytään ihmisiltä, että onko sua kannustettu kouluaikoina opiskelemaan tiedeaineita tai hakeutumaan tiedeopintojen pariin tai onko sä tuntenut lapsena tai onko sulla suvussa tai perheessä tai ystäväpiirissä ihmisiä, jotka on tieteen parissa töissä, niin jotenkin mehän ei oikeastaan sitten tiedetä, että onko tällä millään sitten väliä loppujen lopuksi sen suhteen, että miten ihmiset sitten pystyy vaikka tieteellistä tietoa käyttämään hyväkseen, että onko sillä väliä. Me tiedetään, että se näyttää heijastuvan siihen, että minkälaisiin opintoihin ne hakeutuu, mutta se on vähän niin kuin silleen, että sitä ei ole tämmöiseltä kantilta ehkä aikaisemmin silleen tutkittukaan vielä, että onko sillä sitten oikeasti mitään muuta väliä kuin se, että mihin joku hakeutuu kouluun. Niin. Tulee mieleen kauhean kyyninen ajatus siitä, että yleisesti ottaen esimerkiksi väitöskirjan tekijöiden mielenterveys on aika heikentynyt viime vuosina. Että tiedepääoma ei välttämättä aina ole ihan yksi yhteen sen hyvinvoinnin kanssa ja sen kanssa, että asiat menisivät jotenkin paremmin. Niin, no mutta näitä juttuja me ruvetaan kohta selvittelemään, että sen takiahan mekin nyt, kun ollaan mietitty, että miten me lähdetään tätä tiedepääomaa asiaa sitten tarkastelemaan, niin siksi me kysellään erilaisia asioita, että ei pelkästään sitä, että tunteeko nyt tieteen tekijöitä tai miten luottaako tieteeseen tai tieteen tekijöihin ja millä tavalla ajattelee, vaan että kysellään myös vaikka yhteiskunnalliseen aktiivisuuteen liittyviä asioita, että onko sillä väliä sillä, onko näillä asioilla merkitystä siinä, että miten ihminen kokee voivansa toimia
niin kuin yhteiskunnassa ja niin kuin vaikuttaa asioihin ja harrastaa ja tehdä juttuja. Niin. No kyllähän meidän semmoista aika voimakkaat oletukset on, että se voisi olla hyvä asia se tiedepääoma ihmiselämän kannalta. Että jos tajuaa vaikka miten tiede toimii, niin sit pystyy paremmin arvioimaan uutisia tai niin kuin muuta tietoa, jota kohtaa elämässään ja tekemään ehkä parempia päätöksiä. Mutta ei tiedetä vielä. Niin. Voihan tässä käydä niinkin, että sellaiset ihmiset, kenellä on paljon tämmöistä tiedepääomaa, jotka ymmärtää niin kuin tieteen prosessia, niin ne on myös niitä, jotka pystyy parhaiten väärin ymmärtämään asioita. Niin. Itse asiassa tuosta tulee mieleen tämä tiedeuteliaisuuden käsite. Se on tämä Daniel Kahan ja kumppanit on tehnyt semmoisen tiedeuteliaisuuskyselyn. Ja se käsite on tosi päällekkäinen just sen tiedepääoman käsitteen kanssa. Ja ne havaitsi semmoisen jutun, että tämmöinen tieteellinen lukutaito, että kuinka paljon tietää faktoja ja osaa matskua ja niin poispäin, niin se ei oikeastaan suojaa vinoumilta päättelyssä, vaan tai siltä, että niin kuin ajattelu menee vaikka ideologian mukaisesti, mutta tiedeuteliaisuus suojaa. Että jos on semmoinen utelias suhtautuminen tietoon, vaikka se olisi niin kuin, vaikka se olisi osoittaisi eri asia kuin mihin itse uskoo jostain syystä, niin jos on utelias, niin se suojaa ne vinoumit, mutta pelkästään se, että osaa tiedettä, niin se ei suojaisi. Niin just. Ja se ajatus on just se, että jos on tosi fiksu ja jotenkin lukenut ja hallitsee käsitteistöt, niin sittenhän niitä voi niinku taitavammin vielä punoa silleen uskottavan kuulosiksi. Niin kuin omassa mielessäänkin vähän huijata itseään, että näin tämä varmasti menee. Niin joo. Sitten myös tämmöinen asia, että semmoisia kysymyksiä, mitä mä oon kanssa ajateltu laittaa siihen mukaan, niin nehän liittyy tämmöiseen niin kuin ajattelun avoimuuteen tai avoimuuteen uusille ajatuksille ja niin kuin kysymyksiä, niin kuin se, että todellinen tieto on muuttumatonta tai että jos joku esittää mulle perusteluita, jotka on ristiriidassa mun aiempien uskomusten kanssa, niin on niin kuin kunniakasta pitää kiinni niistä omista uskomuksista. Että me tiedetään, että ihmisissä on niin kuin eroja tämän suhteen, että kuinka taipuvaisia ne on ylipäätään harkitsemaan jotain niin kuin muita argumentteja kuin ne, mitä ne on aiemmin niin kuin tuntenut. Ja sitten niin kuin se, että onko tämä nyt semmoinen asia, joka liittyy jotenkin koulutukseen tai siihen, mitä sä voit oppia, tai voiko tämmöisiä asioita oppia, miten semmoistakin ajattelua niin kuin voisi oppia? Niin. Voisi olla niin, että tässä on niin kuin, että joku uteliaisuus vaikka, niin se on piirre. Ja sillä on jollain tavalla geneettinen perusta ja sitten jotkut vaan on paljon vähemmän uteliaita kuin toiset. Mutta luulisin, että kyllähän siis voihan tuommoistakin niinku harjoitella, että, niin. Että tavallaan niinku, et pysähdyn, ajattelen, harkitsen, että olisiko nyt kuitenkin syytä myös punnita näitä muita vaihtoehtoja. Niin. Tai toivottavasti mä mietin vasta, että jos se uteliaisuuden piirre vaihtelee niinku ihmisten kesken silleen, että selvästi jotkut on paljon vähemmän uteliaita, niin kai siitäkin on jotain hyötyä, ettei aina kyseenalaista. kerran sellainen piirre meistä löytyy. Niin. Joo. Tai niin kuin konservatiivisuudella ja semmoisella. Niin. Mutta tuommoisia kysymyksiä meillä ei taida olla aikeissa laittaa mukaan niin kuin persoonallisuuden piirteitä. Ylipäätään niin kuin persoonallisuuden piirteiden mittaaminen on pikkasen ehkä niin kuin, tai mä itse suhtaudun siihen sillä lailla, että tietyissä tilanteissa se varmaan toimii ihan hyvin, mutta vaikea nähdä, että me voitaisiin jotain semmoista niin kuin, että en ehkä lähtisi ajattelemaan tätä semmoisena persoonallisuuspiirteinä, vaan enemmän semmoisena niin kuin resurssiajatteluna, että mitä kaikkia niin kuin mahdollistavia tekijöitä ihmisellä on, jotta se voisi ymmärtää ja tulla toimeen tieteellisten tai käyttää hyödykseen tieteellistä tietoa elämässä. Niin. Ja sitten kun kaikkien ihmisten on pakko jossain määrin olla uteliaita, koska koko elämähän on uusia asioiden oppimista. Niin. Että muuten pärjäisi ihmisenä. Niin. No tämä oli tämä yksi lattamato, jolla on 102 solua vai miten se meni. Ja, ja sekin on utelias, eli lähtee niin kuin ihan huvikseen etsimään niin kuin uusia reittejä, ei pelkästään mene suoraan ravinnon luo, vaan tutkii ympäristöä. Et ehkä se on tämmöinen yleiseläimellinen tai tämmöinen biologisen organismin joku ominaisuus, että niillä on taipumusta vähän olla niin sanotusti uteliaita. Niin,
Niin voisi kuvitella, että se on vähän niin kuin elinehto, jos miettii niin, vastasyntynyttä vauvaa, niin jos vastasyntynyt vauva ei kiinnostu mistään, niin sitten ei ole myöskään opi mistään ja sitten on vaikea olla ihminen sen jälkeen. Niin. Joo. Hmm. Mutta sä mainitsit äsken, että laitetaan mukaan tämmöisiä kysymyksiä, niin mä en tiedä, että onko se ehkä käynyt selville, että mitä me ollaan nyt just tekemässä. Ai niin, eihän sehän me varmaan on tämä kysely. Niin, aivan. Joo. Puhutaan siitä vähän. Niin, joo, siis niin, kun sanotaan, että meitä kiinnostaa se, että kenellä sitä tiedepääomaa on ja kenellä sitä ei ole ja millä tavalla se on Suomessa jakautunutta, niin sitähän me nyt yritetään selvittää sitten tämmöisellä laajalla kyselyllä, joka sitten populaatio-otannalla lähetetään suomalaisille. Ja tarkoitus on saada kattava otos, niin että me päästään kärrylle siitä, että paljonko tätä tiedepääomaa sitten suomalaisilla on. Mm. Olitko sä päättänyt jo, kuinka moni suomalainen saa huikean mahdollisuuden osallistua? 8000 suomalaista tulee saamaan mahdollisuuden osallistua. Joo. Eli joo. Ja postitse? Joo, postiin laitetaan, mutta sitten voi vastata kyllä myös sitten elektroniseen versioon, mutta koska nyt ei ihan kuitenkaan voi luottaa siihen, että joka paikassa vielä tämä digivastaaminen olisi mahdollista, niin kyllä se toi vanha kunnon postikysely varmaan täytyy laittaa kuitenkin. Mm. Eli valtava kysely lähtee liikkeelle, sitten me saadaan selville, kuinka paljon suomalaisilla on tiedepääomaa. Joo, ja sitten niin kuin vähän tuossa puhuttiinkin siitä, että mitä muuta me kysytään. Sehän se tiedepääoma kysely, niin kuin tulee sieltä brittitutkijoilta, sitä Louis Archerin ryhmältä, jotka on tätä Science Capitalia siellä sitten niin kuin tutkineet. No niin kuin ollaan tässä nyt pari viikkoa istuttu ja ihmetelty sitä, että miten tämä käännetään Suomen olosuhteisiin, niin hetikinhän siinä niin kuin huomaa, että ensinnäkin meidän yhteiskuntahan on aivan erilainen suomalainen yhteiskunta ja koulujärjestelmä kuin brittiyhteiskunta ja koulujärjestelmä. Kun me ruvetaan kyselemään ihmisiltä niiden koulukokemuksesta, niin meidän täytyy heti ruveta muokkaamaan niitä kysymyksiä niin, että niissä on mitään järkeä. Ja toinen, mikä on niin kuin tosi kiinnostava juttu, mitä en ollut oikeastaan tätä aikaisemmin sen enempää niin tarkkaan miettinytkään, niin siis tämä sana science, niin sehän tarkoittaa nimenomaan luonnontieteitä, kun taas Suomessa meillä on tämä yksi sana tiede, joka tarkoittaa ihan kaiken näköisiä tieteitä. Niin. Et se on ollut semmoinen niin kuin jännää itse miettiä, että mitä mä nyt sitten niin kuin ajattelen, kun mulle sanotaan, että mistä sinä löydät yleensä tieteeseen liittyviä uutisia vaikka. Niin. Niin mitä mä ajattelen, kun mä ajattelen, että mitä se tiede sitten niin kuin mahtaa olla. Niin. Pitäisi tulla vähän erilainen kysely sitten kuin siitä brittiversiosta. Mä en usko, että se haittaa, kun se on jotenkin hienoa, että Suomessa se tiedesana kattaa vähän enemmän aloja kuin vaan luonnontieteet. Joo. Ja tähän me tosiaan muuten selvitetään sillä osittain leikkimielisellä, mitä tiede tarkoittaa kyselyllä. Ja on pakko sanoa, että on tullut aivan sairaan hienoja piirustuksia. Onko? On. Niin, mahtavaa. Ja sitten en ole taiteen tutkija, pitäisi jutella sellaisen kanssa, mutta niistä toistuu niin kuin selvästi tietyt teemat. Okei. Okay. Nyt myös mietin, että voisimme kertoa, mitä ne on. Pakko osunut, kun sä aloitit. Ei kun et sä voi, koska se on edelleen niin auki. No mä kerron yhden, ja se on aika kiinnostavaa, että spiraali esiintyy monessa. No, se oli muunkin vastaus. Oliko? Kyllä. Joo. No et ole yksin. No niin, mutta sitähän se on. Niin. No joo, toihan onkin tosi jänskää. Niin joo, sitten toihan, pitäisikö mä kertoa, ketä tässä hankkeessa on mukana, koska nyt mulla tuli semmoinen juttu mieleen, jonka Heurekan toimitusjohtaja Mikko kertoi. Mm. No, kertaan nopeasti. No niin. Konsortion kokoonpano. Konsortion kokoonpano on Turun yliopisto, josta on psykologia- ja opettajankoulutuslaitos. Sitten on Itä-Suomen yliopisto, josta on, onko se sitten alkukasvatus. Ja Helsingin yliopisto, jossa on kasvatustieteellisessä, mutta tosin tämmöinen niin kuin kognitiivisen neurotieteen panos. Sitten on Heureka ja kaikki Suomen tiedekeskukset, eli Tiedekeskus ry. Ja sitten meillä on Skope ry, josta osaat varmaan itse sitten kertoa lisää. Kyllä. Skope ry on siis tämä tieteen menetelmän demokratisoimista ajava voittoa tavoittelematon yhdistys. Tehdään tutkimusta ja kaikenlaisia tapahtumia ja tempauksia ja nyt sitten tässä näitä viestintäasioita. Mielestäni meillä on kyllä todella hyvä konsortio kasassa. On. Joo, nyt taas kun on tähän niin kuin hankkeen alkuun pitänyt kirjoitella kaiken näköisiä esittelytekstejä ja semmoisia, niin joka kerta aina muistaa, oi itse, meillä on kyllä niin kiva porukka. Mä olen yllättynyt siitä, miten
että on ollut mahdollista, vaikka kaikki on etänä, että mehän ei olla tavattu kertaakaan koko porukalla kasvotusten. Joo, sitä mietin, kun kävelin tänne, että itse asiassa tai aika tarkkaan vuosi sitten tätä niin kuin tehtiin. Kerran viikossa istuttiin Zoomissa epämääräinen aika. Mulla oli aika kova stressi ja vieläkään en ole tavannut kaikkia elävänä, että niin. Porukka saatiin koko ihan näin muiden konstien kanssa. Joo. Niin, mutta siis se syy, miksi mulla tuli mieleen, että täytyy sanoa, ketä tässä on mukana, niin siis toi Mikko Myllykoski, joka on Heurakan toimitusjohtaja mukana tässä hankkeessa tietenkin, niin kun se on tämmöinen kielitieteilijä henkilö, niin sillä on aivan älyttömän hyvä tarina tästä, että mistä nämä suomen kielen sanat tiede ja taide on tulleet. Aha. Ja siis se on se joku jamppa, joku yksi tyyppi, joka aikoinaan on miettinyt suomen kieleen sanoja. Mm. Ja mun pitäisi tietää se nimi, mutta enhän minä sitä muista, Mikko muistaisi. Mm. Ja koska tämä on hänen juttunsa, tai, niin. Joka tapauksessa, niin että ajattelee, että suomen kieleen on laitettu tämmöiset sanat, joissa esiintyy äänteet D, joita ei silloin niin kuin rahvaan kielessä edes käytetty näitä äänteitä. Oh, eli tämä tyyppi, kun se on miettinyt näitä, että millä sanalla me sanotaan sanata tiede, niin että laitetaan sille tommonen sana, joka on niin vaikeakin vielä ääntää. Niin. Että ei todellakaan kuulu rahvaalle tämä, että tämä sanakin on näin hankalasti äännettävä. Ja se on musta semmoinen niin kuin jännä juttu, en mä ollut silleen niin kuin miettinyt, mutta... Näkään. Ja taiteessa siis sama. Taide ja tiede. Niin. Että ajattelin, jos olisi joku muu se sana, joku helpommin lausuttava. Ehkä meidän hankkeen lopputuloksena se määritellään täysin uudelleen. Keksitään uusi sana. Niin. Mikäkään on tiedesana etymologia? Silja taitaa vilkutella muuten. Sopivaa kohtaa. Ikkuna vilkuttaa. Chat-ikkunassa oli aluksi vähän hiljaista, mutta ensinnäkin tämä chat-ikkuna itsessään on herättänyt ihailua ja sen kyljessä oleva kuppiteline on huomioitu. Ja on kysytty, että mistä sellaisen saa. Meillä on harvasta paikasta. Finskissä tällainen Valtteri-niminen mahtava meidän ällistys. Mikä se Valtterin titteli? Pääällistyttäjä. Pääällistyttäjä, joka on siis luonut tämän television. Pitää olla Valtterin yhteydessä, jos haluaa samanlaisen. Sitten täällä kysyttiin myös, että mistä konsortion jäsenet löysivät toisensa ja miksi he päättivät yhdessä lähteä tutkimaan tällaista Suomessa vielä tuntemattomampaa aihetta. Hyvä kysymys. Saattaa kaiken syypää. Joo, no no ei oiskaan. Siinähän tämähän on tämmöinen juttu, että mä olin niinku aikaisemmin jo vähän aikaa mietiskellyt näitä niinku misinformaatio, disinformaatio ja minkä takia ihmiset uskoo valeuutisiin, miksi ihmiset niinku innostuu raflaavista otsikoista niinku tätä kysymystä. Ja olin tehnytkin jo akatemialle, Suomen Akatemialle ja itse asiassa varmaan Helsingin Sanomain säätiölle hakemukset, joissa mulla oli niin kuin omasta mielestäni tietenkin täydellisen nerokkaita ajatuksia siitä, että miten me tutkitaan tätä niin kuin psykologian näkökulmasta. Ja no eihän ne ollut rahaa saanut, ja se ei ole mua koskaan ennenkään niin kuin lannistanut ne, että ei muuta kuin takaisin peliin. No sitten samaan aikaan mulla kollega Turusta Tuomo Häikiö oli hakenut sitten kans akatemian rahoitusta hankkeeseen, jossa häntä kiinnosti tämmöinen asia kuin käsitteellinen muutos. Ja nimenomaan semmoinen, että miten me voidaan korjata ihmisten virheellisiä käsityksiä. Se oli miettinyt tämmöisiä niin kuin lapsille suunnattuja interventioita, joilla voitaisiin niin kuin tämmöisiä tyypillisiä väärinymmärryksiä sitten korjata. No Tuomolle oli kans tullut ei kiitosta. Sitten vaan niin kuin hoksasin, että ahaa, että nyt on strategisen tutkimuksen neuvostolla on tämmöinen uusi call, eli siis tämmöinen niin kuin suunnattu haku, ja se on niin kuin nimenomaan tiedon lukutaito ja tietoon perustuva päätöksenteko. Ja mä ajattelin, että nyt nämä ajatukset tai nämä jutut, mitä mä oon tässä viime aikoina mietiskellyt, mä olin sitä Tuomon hakemustakin kommentoinut, ja nyt mitä Tuomolla on ollut mielessäni, niin että nämä kyllä sopisi tähän niin kuin jotenkin tosi hyvin. Ja sitten ihan siis... Muussa yhteydessä tapasin sitten Heurakan silloisen toimitusjohtajan Tapio Koivun,
kenelle rupesin tästä puhumaan, koska olin ajatellut, että Heureka ja Skope pitäisi niin saada jotenkin yhteen. Ai niin, mä muistan tämän. Koska olin siis juurikin osallistunut Skopen järjestämiin johonkin mahtavaan häkätoniin ja tykkäsin, että tämä on ihan mahtava juttu, mitä te niin kuin teette. Ja ajattelin, että nyt jotenkin tässä niin kuin tulee tämmöisiä, että tämä suunnatun haun niin kuin tämä aihepiiri, sitten meillä olisi niin kuin tämä tiedekeskus, niin kuin konteksti, jossa me päästäisiin niin kuin lähemmäs ihmisiä kuin mitä me tavallisesti yliopisto siellä meidänkin Turussa meidän labratoulu kellarissa. Me ollaan kyllä semmoisessa paikassa, että sinne ei ihan vahingossa kukaan niin kuin putkaha. Ja sitten jotenkin teidän niin kuin mahtavat jutut, joilla saataisiin sitten sitä niin kuin vuorovaikutteisuutta ihmisten kanssa, päästäisiin niin kuin ihmisten kanssa tekemään tätä tutkimusta, niin ajattelin, että nyt nämä pitäisi saada jotenkin yhteen. No, sitten Tapiolle vaan vähän puhuin tästä, mutta Tapio innostui tietenkin sitä heti. Kävi ilmi, että se oli just kirjoittanut semmoisen blogikirjoituksen johonkin Heurikan, niin sillä oli hauska nimi Tiede jotain, no kuitenkin. Ja Tapio sitten oli, että nyt on tämmöinen, tämä tiedepääoman käsite sopisi tähän niin kuin aivan kuin nenäpäähän. Ja hän laittaa sulle, että se on semmoinen Louis Archer, että ne on tehnyt niin kuin Lontoon tiedemuseon kanssa yhteistyötä ja he on just miettinyt, että tämä olisi niin kuin heille semmoinen näkökulma, jota he haluaa. Ja sitten mä olin vähän silleen, mä yritin niin kuin Tapiolle sillä, että eikö sä voisi lähteä vetämään tätä konsortiota Tapiolle. Että ei, sä voit ihan hyvin vetää. Ja sillä lailla sitten päädyin, että niin kuin, tämä oli niin kuin se, mistä lähdettiin. Ja sitten mä rupesin miettimään, tiesin, että meillä Turussa on Mirjamaija Mikkilä Ertman, joka on tutkinut käsitteellistä muutosta. Ajattelin, että hän sopisi tähän niin kuin tosi hyvin. Mirjamaija sitten tunsi Itä-Suomen yliopistosta Sari Havun uutisen ja toi Sarin mukaan. Ja sitten sulla tuli mieleen Jaana Simola Helsingistä, että Jaanahan olisi tähän niin kuin mahtava lisää. Ja siinä me sitten oltiin. Niin. Mielestäni tämä on tosi upea tarina siitä, miten tämän, niin kuin tutkimushankkeet ylipäätään syntyy. Että aina niitä usein aina edeltää lukuisia pettymyksiä. Joo, lukuisat pettymykset. Että yrittää vääntää. Että jos niinku ajattelee sillä siten, että nyt mä keksin hyvän tutkimusidean ja panostan tähän ja kerralla yritän saada läpi, niin useinkaan se ei onnistu. Se edellyttää sitä, että se aihe elää mielessä ja sitten kohtaa ihmisiä ja sitten juttelee siitä niiden kanssa. Ja sitten niinku toinen, mikä musta tässä on tosi hyvä, niin on se, että ei ollut mitään semmoista, että mulla olisi ollut niinku, että mulla oli jotain ajatuksia, mä olin mietiskellyt näitä juttuja, mutta se oli musta hieno, miten se lähti sitten meillä niinku porukalla se idea tai se ajatus sitten niinku konkretisoitumaan niiksi suunnitelmiksi, että mitä se sitten niinku voisi tarkoittaa. Niin. Että se oli hauskaa, miten se on tämmöinen niinku sosiaalinen prosessi. Se onkin monin tavoin sosiaalinen. Ja tarkoitus olisi, että olisi niin kuin koko hankkeen ajan aika sosiaalista ja sellaista, että just ei puhuta vaan tuloksista, vaan että avataan sitä, miten nämä hommat toimii ja kutsutaan ihmisiä mukaan ihan siihen tieteen tekemiseen. Että voisi vähän ehkä uudistaa sitä ajatusta, että se tiede on vain harvoille ja valituille ihmisille oikeus. Mm. Varsinkin jos ajattelee niin, että kaikki on niin kuin, vähän niin kuin luontaisesti syntyy tutkijoina ja uteliaisuuteen kykeneminä ja oppimiseen kykeneminä, niinhän se sitten niin menee, että tiede kuuluisi vaan osalle meistä. Joo, semmoinen mikä on ihan jännä juttu, on niitä just sen Archerin papruja tässä taas viime aikoina katsellut, niin semmoinen mitä ne huomaa on se, että se tiedepääoma itse asiassa vähenee iän myötä. Eli ne on niin kuin alkanut seuraamaan Briteissä nyt kylläkin, onko se 11-vuotiaasta asti, koululaisia ja katsoa, että miten niin kuin, siinä on tämmöisiä kysymyksiä, paljonko sä juttelet kavereiden kanssa tieteeseen liittyvistä asioista ja niin edelleen. Ja jotenkin siellä niin kuin, nuoremmilla sitä on niin kuin, aika paljon, mutta se näyttää sitten, kun alkaa murkkuikä tulee ja tavallaan se koulun loppu, niin kuin Suomessa peruskoulun loppu ja siellä sitten muuten se koulun loppu, niin se sitten vähän niin kuin vähenee. Ja sitten tietenkin ne erotkin varmaan kasvaa. Miksiköhän? Niin. Voiko se olla, että murrosikäisenä pitää just se oma identiteetti jotenkin vakioida ja sitten siihen liittyy tietyt uskomukset ja tietty tieto? Joo, ja silleen, niin kun, se oli just eilen luin se Archerin porukka, niin ne lähtikin nimenomaan alun perin tästä ajatuksesta, että tämä tiedepääoma liittyy vahvasti siihen identiteettiin, että että on tiettyjä niin kun, ehkä ryhmiäkin, joissa niin kuin helposti muodostuu jo aika nuorena tai siinä niin kuin nuoruudessa semmoinen identiteetti, että mä oon semmoinen tyyppi, että mulle ei niin kuin tiede sovi. Mm. Että mä en ole semmoinen tiedetyyppi, mua ei niin kuin kiinnosta tommoset jutut. Mm. Ja sitten kun sulla tulee se identiteetti, että mä oon semmoinen tyyppi, ketä
kenelle nämä jutut ei niinku kuulu, niin sit se on se, joka ohjaa sitä, että no en mä sit, mä lähden sit opiskelemaan tuommoista tai hakeudun tietynlaisiin töihin tai muuta. Jos sä mietit ittees murrosikäisenä, miten arvioit oman tiedepääoman ja sen kehittymisen? Mä just mietin tuossa, että kattelin niitä kysymyksiä, että mitä mä niihin olisin niinku vastannut, niin mun täytyy kyllä sanoa, että mun vanhemmat oli hirmu kannustavia, aivan siis mahtavia tyyppejä tietenkin, mutta ei meillä kyllä sitä tiedepääomaa kauheasti niinku ollut, että katsottiin urheiluruutua ja sillä lailla Hill Street Blues. Se oli sitä, mitä me perheen kanssa tehtiin, että istuttiin TV ääressä ja ei sieltä todellakaan mitään tiededokumentteja katseltu. Eikä siis olen käynyt museossa ensimmäisen kerran aikuisiällä. sillä lailla, mutta ei se onneksi ole näköjään estänyt mua joutumasta näihin hommiin. Milloin sä jouduit näihin pahamaineisiin tiedehommiin? Ei, koska mä pääsin ihan Että sillä meni loppujen lopuksi aivan hienosti. Mm. Entäs itse? Mä pääsin kanssa just miettimään. Musta tuntuu, että mä olin pienenä varsinkin niin enemmän niin kuin taiteisiin sitten kallellaan. Että en niin kuin mieltänyt itteeni tieteestä kiinnostuneeksi. Koulussa piti aina olla hyvä ja pärjätä. Et toki se sitten johti siihen, että syntyi varmaan tietynlaista tiedepääomaa pienenä. Mm. Enemmän ne taiteet kiinnosti ja niitä kohtaan tunti semmoista niin kuin kuuluvuutta ja paloa. Hmm. Sitten jotain tapahtui ja pääsin yliopistoon. Niin. No, mä kanssa mietin, että mä en tiedä minkä takia, mutta mä muistan vaan sen joskus yläasteessa, niin hirveä draama tuli siitä, kun jotenkin kaikki oli sitä mieltä, että mun kuuluu lukea niin kuin kieliä. Niin. Ja mä vihasin niitä. Mä ajattelin, että mä otan ennen vaikka käsitöitä. Että en mä nyt mitään saksaa halua lukea sitä, mutta jotenkin pakotettiin sinne saksan tunneille. Kuka sut pakotti saksan tunneille? Tämä oli mysteeri. Siis varmaan se oli joku se opettajien ja vanhempien yhteispainostus. Mm. Että... Okay. Ja mä vihasin sitä niin kuin alusta loppuun asti. Ei siinä mitään, että hengissä selvittiin. Mm. Joo. Täällä taas chat-ikkuna. Chat-ikkuna. Heräsi henkiin. Täällä on Marilta tullut tällainen kysymys, että mitä kannattaa tehdä, jotta pääsee mukaan tapahtumiin ja toimintaan, että olisi kiva osallistua jollain tavalla? Joo, no ihan heti voi osallistua. Kiitos Mari kysymyksestä. Ihan heti voi osallistua esimerkiksi vastaamalla siihen, mitä tiede tarkoittaa kyselyyn. Ja siinä meinaa, kun just Johanna puhui aikaisemmin, että se suomen kielen sana tiede tarkoittaa vähän eri asiaa kuin science. Tätä ollaankin pähkäilty sen tiedepääomakyselyn parissa, että mitä me tässä oikeastaan kysellään ihmisiltä, kun kysytään vaikka kiinnostuksesta tieteeseen. Sitten se poiki tämmöisen sisarkyselyn, jossa yritetään selvittää, että mitä se tiede niin kuin ihmisten mielissä on, minkälaisia merkityksiä siihen liittyy. Ja se on aika paljon varianssia kyllä vastauksissa. Musta tuntuu, että siitä tulee kiinnostava kuva suomalaisten mielenmaisemista. Joo, ja sitten teillähän te olette tehnyt hienoa työtä, meillä on mahtavat somekanavat. Siellä voi seurata. Et kun seurailee, niin sitten näistä tulee näistä kaikista, mitä me kyselyitä tulee auki, semmoisia, mihin ihan kuka vaan voi vastata, niin siellä varmaan sitten niitä tuutetaan ulos. Niitä tuutetaan ulos ja sitten ylipäätään, kun tässä hankkeessa on ihan erikseen tämmöinen vuorovaikutuspaketti, eli on tutkimuspaketteja, jos tehdään kokeita ja erilaisia selvityksiä ja kyselyitä. Ja sitten meillä on myöskin tämä vuorovaikutuspaketti, niin mehän ollaan suunniteltu kaikenlaisia tempauksia ja kampanjoita. Eli tämä on vasta alkua, tämä yksi kysely ja just tämmöiset videochatit ja tällaiset. Niin joo, ja siihen liittyen, niin eks niin? Olisi kiva kuulla, mitä ihmiset tykkää näistä. Että eihän meillä ole mitään semmoisia kiveen hakattuja suunnitelmia. Meillä on pakko niin kuin hampaatirvessä jyystää läpi jotakin tiettyä settiä, jos se ihmisistä tuntuu omituiselta. Että jos tulee ideoita, niin mielellään kertokaa. Niin me tehdään sitten semmoista, mikä teistä olisi kivaa. Joo. Ja kun tässä on vähän niin kuin tavoitteena just tutkia ja kehittää suomalaista tiedepääomaa, niin sitäpä on vaikea tehdä ilman niitä suomalaisia. Kato tuolla. Täältä ylhäältä alaspäin norsunluutornista. Tehdään näin, niin kaikki asiat paranee. Niin. Kyllä tavoite on se, että pääsee mukaan ja niin paljon kuin melkein haluaa. Niin. Joo, nyt tietty, kun on nämä rajoitusajat, niin mekinhän niin kuin mietiskeltiin, että olisi nyt jo kesällä ollut kiva lähteä jonnekin ihan tonne niin kuin tapahtumiin tai semmoisiin niin kuin keräilemään
aineistoja, siis että ihmiset pääsis osallistumaan meidän niin kuin pikkukokeisiin ja tekemään juttuja, mutta kun nyt on nämä ajat, niin ei oikein vielä osaa sanoa, että milloin päästään tämmöiseen niin kuin lähikontaktiin, mutta kyllä suunnitelmia on, mutta niitä myöskin sitten on varauduttu uusimaan sen mukaan, että missä maailma makaa. Mä yritän tässä, mä paljastan salaisuuden, mä yritän kovasti aprikoida, että mitenköhän kello on. Koska mä en kehtaa vilkaista rannekelloa, kun se näyttää niin hirveältä kamerassa. Mutta ehkä kun sanoin sen ääneen, niin mä voin tehdä niin. Voiko mä kysyä Siljalta? Siljalta. Kuinka paljon meillä on vielä aikaa? Ikkunassa on kello 4:55. Olisiko meillä tässä, jos kerta ei enää tule juttua mieleen, niin, mitä me tässä nyt sitten hiljaa istutaan? Että... Kyllä, juttua tulisi kyllä, mutta musta tuntuu, että tämä on oikein sopivan kokoinen pilotti. Joo, tässä... ja jatketaan ensi kerralla. Jatketaan ensi kerralla ja kerätään vähän palautetta ja kertokaa meille, miten meni, onko tässä mitään ideaa, jatketaanko samankaltaisia. Tosiaan ajatuksena olisi se, että avataan tämän koko hankkeen ajan sitä, mitä tapahtuu ja keskustellaan siihen liittyvistä aiheista. Niin ja sitten niitä kysymyksiä, että jos tulee semmoisia juttuja mieleen, että mistä olisi kiva kuulla, niin, sit niitä voi laittaa, niin sitten me voidaan niistä vaikka jutella. Kyllä. Hyvä. Kiitos kaikille. Siinä oli ensimmäinen Finski Live. Kiitos chat-ikkuna. Kiitos Silja. Kiitos ja hyvää viikonloppua. Yeah.